mä pura mitään laatikkoja. En mä jää tänne. Ootko sä uusi tässä koulussa? Hei, sulla on jotain tuossa. Mä autan sua. Tää on meidän paikka. Toi rakki tossa ei sua pelasta. Kirja, ota koiraa vaikka! Mä en tiennyt, että sulla on koira. Mikä sen nimi on? Roy. Onpa hyvä nimi. Raahessa eilen tapahtuneen rahankuljetusryöstön tehneitä henkilöitä ei ole vielä saatu kiinni. Kuuliko sä Raahessa? Mikä täällä on menossa? Tämä on rikospaikka ja tänne ei voi tulla. Täällä tapahtuu tosi outoja juttuja. Kaiken keskellä on semmonen hiippari. Mitä sä haluut teistä? Tai Petruksesta? Petruksesta? Mä sain kuvan siitä äijästä. Se yritti ajaa Roin päälle. Tässä on kuule Likka nyt niin paljon tarinoita. Meidän on ihan pakko suojella Petrusta ja Maija. Miksi meidän autotallissa on jonkun koira?